Nälkäinen poika nappasi croissantin miehen laukusta. Ota kädet irti. Mies ärähti, kävellen pois ja jättäen pojan häpeissään. Viikkoja myöhemmin mies joutui roistojen nurkkaan. Poika, nähdessään tilanteen, ryntäsi toimintaan. Hän hyökkäsi roistojen kimppuun, huutaen ja luoden häiriön, joka antoi miehelle aikaa paeta. Päiviä myöhemmin mies löysi pojan puistosta. Se olet sinä. Kiitos. Omistan kahvilan ja tarvitsisin apua. Haluatko työn? Pojan silmät kirkastuivat. Hän heittäytyi työhön, oppien kahvilan kaikki yksityiskohdat, nousten tiskarista johtajaksi. Miehestä, joka oli kerran vieras, tuli mentori, joka ohjasi poikaa hänen taitojensa ja itseluottamuksensa kasvaessa. Nähdessään ystävällisyyden muuttavan omaa elämäänsä, poika oppi, että jopa pienet teot voivat levitä laajalle, muuttaen kaiken.